Etelä-Pohjanmaan eteläisimpään kärkeen Satakunnan rajaa vastaan, Seitsemän pitäjän piiritykseen, on aikoinaan paalutettu yli 1204 kilometriä vehmaita luoman varsia, jokinokkelmia ja rimpiä, soita, korpia, upottavia silmäkkeitä, silmän kantonevoja ja auringon paahtamia hyvämultaisia kangasvierteitä. Yli 60 kilometriä on matkaa Turun ja Porinläänin rajapaalulta halki pitäjän sen pohjoislaitaan Kurikan pitäjän rajalle. Takahyypän heinittyneessä Kauhajärvessä kokoontuvat Kyrönjoen alkuvedet. Sieltä ne vaatimattomana kauhaluomana aloittavat vaelluksensa pohjoista kohti. Halki hyypän laajojen ja viljavien jokitöyräitten ne kulkevat monista luomista ja lähteistä vahvistusta saaden. Koskenkylän kohdalla voi virran uomaa jo kutsua joeksi. Kirkonkylän asutusalueen kohdalla luo se viehättävää vaihtelua maisemaan. Kauhajoen meijerin luona, Häntäneen ja Kainaston joista kasvaneena, laajenee se komeaksi virraksi Aronkylän kohdalla ja rauhallisesti kylien halki vaeltaessaan ja pitäjän rajaa lähestyessään muodostelee tyyniä suvantoja ja lampia, joiden pintaan viljavat rantamaisemat kuvastuvat. Tuolta pellonpientareilta kohoaa lentoon Leivonen. Ylös taivaan kukuun halaa pienen sirkuttajan mieli. Miltäpä näyttävätkään maisemat tuolta ylhäältä? Katsees ympärilläs luo, perintösi maa on tuo. Täällä muinoin aaltos meri, meren hengen pelto peri. Täällä aatos kauas kantaa, katse tähyy taivaan rantaa. Täällä tuntuu mullan tuoksu, tuolla tyynen virran juoksu uurtaa lakeuden pintaa, laajan Kauhajoen rintaa. Joka pelto, joen rinta, täällä on hien vaivan hinta. Niinpä niin, eipä ole vilja aina lainehtinut näillä lohduttoman laajoilla suonäkymillä. Vaivojaan säästämättä on uudisraivaajan täytynyt iskeä kuokkansa maahan, milloin korpia raivaten, milloin vesiperäistä suota rääpästäen. Mutta niinpä onkin sitten syntynyt leipää kasvavaa lakeutta tuhansin hehtaarein, jotka nyt kursuvat esiraivaajan työn tuloksena toimeentulon tuhansille ruokakunnille, suurimmalle osalle pitäjän 18 000 asukkaasta. Mutta raskasta oli sirpillä leikkaajan työ, ja kova oli työpäivä, jos 20 jalkaa päivässä pystyyn sai. Tekipä joskus mieli pyytää naapureita nisukahvin voimalla apuun, ja taisi tulla luvattua nuorille vielä iloiset kökkähypyt, ja rattoisasti silloin työ ja työpäivä joutui. Ja päivän päätyttyä seisoi pellolla äskeisen laihon paikalla kuhilaitten tuorat rivit kuin paraadissa. Mutta taakse jäänyttä elämää alkaa olla niin hyvin sirppileikkuut kuin leikkuut alkootkin. Itse sitovat koneet, pari hevosten vetäminä suorat nyt leikkuun. Kehitys kulkee eteenpäin ja kohta saavat hevosetkin väistyä konevoiman tieltä.
Muinaismuistoiksi joutuvat vanhat savuriihetkin varstan kolkkeineen ja viljantuoksuineen koneellisen puinnin tieltä. Sähkökäyttöiset puimakoneet jyrisevät puimalatojen luona, jopa toisinaan elopelloillakin. Mutta uusimman ajan arueena rynnistää elopellolla eteenpäin veturin kokoinen Massey Harris -leikkuupuimuri. Eipä ole enää paljoa jäljellä selkää pakottavasta sirppileikkurin työstä. Sen kun istut rattiin vain ja ohjailet konetta saran päästä päähän. Ja jäljelle jäävät valmiiksi puidut viljasäkit. Puolla seisoo Lakeuden laidassa osuuskaupan kirkonkorkuinen viljatorni valmiina vastaanottamaan myytäväksi liikenevän viljan koneellisten kuivuriensa kautta siilojensa uumeniin. Kautta maan on Kauhajoki tunnettu korkealypsyisistä karjoistaan. Komeaa Suomen karjaa hyypän perällä, ylivakkurin vainiolla. Ja tässä hyvälaatuista Ayrshire-karjaa Peltosen pellolla kunnan keskuksessa. Mutta mihinkä mahtuukaan nämä näiden 6-7 000 maidonantajan päivittäiset tuotteet? Seurataanpa muutaman maitopystön matkaa. Tuossa on tien vieressä talon maitolava. Aamulypsy on suoritettu ja tonkat tuodaan käsirattailla lavalle. Näkyypä pienviljelijänaapurikin tuovan polkupyörällä maitoastiansa samalle lavalle. Meijerin maitoauto saapuu ja ottaa ohimennen astiat entisten lisäksi. Näin jatkuu matka lavalta lavalle, kunnes kuorma on täysi. Kunnassa on 4 meijeriä, joista suurin on Kauhajoen osuusmeijeri. Arkisena aamupäivänä on meijerin avara piha kuin mikäkin markkinatori. Maitokuormia saapuu ja toisia lähtee. On siinä monenlaista kulkuneuvoa. Suurimpina joukossa ovat meijerin omat kuljetusautot. On kuskipiiriläisten traktorikärryjä, tuleepa vielä joskus hevosajopelejäkin. Yhden lehmän talous tuo maitopystönsä polkupyörään sidottuna. Ja kaikilla on kova kiire, kukaan ei haluaisi jäädä viimeiseksi. Mutta kova on kiire meijerin sisälläkin. Joka erästä on otettava näyteerä rasvapitoisuuden määräämistä varten. Ja sitten maito vaakaan. Eipä olekaan tämä mikään apteekkivaaka, vaikka tarkkuus on melkein yhtä suuri. Lähes 40 000 kiloa kulkee maitoa päivittäin tämän vaan kautta. Uudenaikaisissa koneissa käsitellään maitotuotteet, ja puhtaudesta ei ole lupa tinkiä. Voita, voita ja vain voita. Viikoittain lähtevät voikuormat meijeriltä, ja niin joutuu jalostettu karjananti kotimaan ja maailman herkkusuiden pöytään. Osa maidosta valmistetaan juustoksi, pääasiallisesti ulkomaille vietäväksi. Lyhyt on Pohjolan touhun täyteinen kesä. Lyhyt kuulakkaiden korjuupäivien syksy, mutta sitä pitempi on talvi. Silloin lepäävät jokilaaksojen laajat tasangot lumen alla, kuin syvää siunattua unta uudesta suvesta uneksuen kelmeän kuun kohteessa. Mutta elämä ei ole kuollut. Joen jääpeite tarjoaa jatkuvaa riemua nuorisolle. Tulevia jääprinsessojako. Aronkylän urheilukenttä on muutettu luistinradaksi. Siinäpä suksi mukavasti luistaa kimaltelevalla hangella. Olisipa vain mukava puhekumppani. Talviseen metsään johtaa suksen latu.